Tuulta purjeissa, merikaupunki Kotka. Täältä kaikki on saanut alkunsa. Satamakaupungin laidalta, jossa viima pakastaa kasvot ja meri pauhaa vuoden jokaisena päivänä. Kaupunki on loputon inspiraation ja luovuuden lähde. Satamakaupungin historiaan kuuluu erottamattomana osana esimerkiksi Rosalia Gurovic, joka parturoinnin lisäksi kirjoitti itsensä historiaan myöhemmin Kotkan ruusuna. Maailman merimiesten unelmana punaisesta lyhdystä Kotkan kantasatamassa. Leo Anttila on sanoittanut kappaleen Kotkan ruusu loistavasti ja tarina laulun takana huomioi todentuntuisesti sen aikaisen 60-luvun kaupunkitunnelman sekä unelman satamatytöstä, Rosalia Mäkiseen. Historia on korostanut Mäkisen osaksi Kotkan satamakaupungin symboliikkaa. Pieni kaupunki meren äärellä on myös tunnettu ja palkittu kauniista puistoistaan sekä merkillepantavasta panostuksestaan taiteeseen katujen varsilla. Kauneimmat ja kiitellyimmät puistot ovat Sapokan vesipuisto ja Katariinan puisto, jotka sijaitsevat aivan kaupungin ydinkeskustassa Kotkansaarella. Molemmat puistot ovat maailmalla palkittu useita kertoja. Synnyin kiitollisena tämän kaupungin laitamille, lähiölapseksi. Sain elää teollisuuskaupungin sykkeestä syrjässä, merenrannalla makeiden maininkien keskellä ja luontoäidin tarjoamien metsien vieressä. Lapsuudessa laivat kyntivät uomissaan, lokit kirkuivat laiturilla ja maailman pahuus loisti poissaolollaan. Radiossa pauhasi aamuisin radiolokki ja myöhemmin laman kourissa Radio Albatrossi liiti lepäämättä radioaalloilla. Onnellisuus muuttui täällä sanasta käsitteeksi. Lapsuudessa kaupungissa näkyy ja tuoksui vielä teollisuuskaupunki. Tehtaan varjossa elämä oli kertakaikkisen autenttista. Ikkunoita oli hyvä pitää välillä suljettuna, sillä kotkalaisittain sanottuna raha haisi. Sehän oli totta, sillä sellu- ja puunjalostusteollisuus kukoistivat seudulla useita vuosikymmeniä kahdella eri vuosisadalla. Kaupungin halki virtaava Kymijoki oli tärkeä väylä puunjalostukselle tukkien uittamisen kannalta. Kaupunki on todella nimensä veroinen, nimittäin merikaupunki. Meri näkyy ja kuuluu joka paikassa, johon täällä menee. Myöhemmillä vuosikymmenillä lähellä nykyaikaa teollisuus otti ja lähti tästä kaupungista, jättäen taakseen ahdinkoa potevat ihmiset. Emme voi siis profiloitua enää teollisuuskaupungiksi, joten statuksemme on nyt merikaupunki. Se on oikein osuva. Saimme tänne Merimuseo Vellamon ja Meriakvaario Maretaariumin, joista molemmat ovat näkemisen ja kokemisen arvoisia kohteita seudulla. Parhaimman näkökulman Kotkan historiasta mereen ja teollisuuteen tarjoaa erityisesti Vellamo. Sukella siis Vellamon näyttelyiden pariin, jos haluat tutustua menneen ajan Kotkaan tai meritaisteluihin Ruotsinsalmessa ja tutustua tehtaan varjossa eläneeseen teollisuuskaupunkiin. Jos kuuntelet Junnu Vainion kappaleet Kotkan poikii ilman siipii ja Albatrossi, pääset hyvin sisään ajatukseen meren merkityksestä Kotkalle ja saat erityisen näköalan merikaupungin kauniiseen sieluun. Uskon, ettei kukaan muu tässä universumissa olisi voinut sanoittaa kotkalaista mielenmaisemaa yhtä terävästi ja osuvasti kuin Vainio. Junnu on kiistattomasti universumin suurin lahja kotkalaiselle identiteetille, merelle ja satamalle. Tervetuloa Kotkaan!